Tässä maapallon on nielaisemassa sisuksiinsa pari päivää auringosta aikaisemmin ulos syöksynyt jättiläismäinen plasmapilvi. Pilvi ravistelee ohikulkiessaan voimakkaasti lähiavaruuttamme. Maata ympäröivä magneettinen kupla, magnetosfääri, puristuu kasaan, sähkövirrat sen sisällä voimistuvat ja varattuja hiukkasia kiihtyy korkeisiin energioihin. Maata kiertävät luotaimet raportoivat häiriöistä, satelliittipaikannus takkuilee, sähköverkoissa ilmenee voimakkaita virtapiikkejä ja taivaalla leiskuvat upeat revontulet. Ympärillämme riehuu avaruusmyrsky. Kuten normaaliakin säätä, avaruussäätä pyritään ennustamaan. Ennusteet tarvitaan mahdollisimman aikaisin, mieluiten puoli päivää etukäteen, jotta haittavaikutuksiin voitaisiin varautua. Tämä on todella haastavaa ja avaruussääennusteiden taso onkin vielä verrattain heikkoa. Välillä luvataan rauhallista avaruussäätä, mutta puhkeakin voimakas myrsky. Toisinaan taas ennustetaan merkittävää häiriötä, mutta lähiavaruudessamme onkin aivan tyyntä ja hiljaista. Miksi näin on ja mitä teemme ryhmässäni, että ymmärtäisimme paremmin avaruussään aiheuttajia? Etäisyydet avaruudessa ovat valtavat, mittauspisteitä on harvassa ja osa tärkeistä mittauksista puuttuu kokonaan. Kyseessä on monimutkainen, dynaaminen ja kytkeytynyt kokonaisuus. Syyllinen avaruusmyrskyihin on siis aurinko. Lähin tähtemme voi näyttää rauhalliselta, mutta todellisuudessa se on äärimmäisen levoton. Auringon magneettikenttä on jatkuvassa muutoksessa. Kenttä syntyy auringon sisällä, työntyy ulos pinnasta ja kohoaa valtaviksi kaariksi auringon koronaan. Magneettikenttä harvassa ja kuumassa kaasukehässä on meille näkymätön, mutta sen vangitsema kuuma plasma hehkuu upeasti ultraviolettivalon kuvissa. Auringon pinnan pulpahtelut ja plasman virtaukset kiertävät koronan magneettikentän kaaria spiraaleiksi muodostaen valtavia vuoköysiä. Ne pysyttelevät ensin rauhallisesti paikallaan, mutta menettävät sitten äkillisesti tasapainonsa ja heittävät avaruuteen miljardeja tonneja plasmaa jopa tuhansien kilometrien sekuntinopeudella. Avaruusmyrskyn syntymiselle maassa kaikista oleellisinta on massapurkauksen magneettikenttä, sen voimakkuus ja suunta. Vaikka tämä valtava purkaus tässä törmäisi suoraan maahan, ei merkittävää avaruusmyrskyä synny, jos sen magneettikenttä osoittaa pohjoiseen. Magneettikenttää koronassa ei siis pystytä mittaamaan kaukohavainnoista, ja jatkuvia suoria mittauksia maahan saapuvista purkauksista on saatavilla vain maan lähistöltä. Auringon pinnan magneettikentästä on kuitenkin kattavat mittaukset. Näitä käyttämällä olemme kehittäneet ryhmässäni menetelmän, jonka avulla voimme mallintaa, miten vuoköysi syntyy ja miten se purkautuu koronassa, sekä minkälainen sen magneettikentän rakenne on. Mallinnus on paljastanut myös sen, että vuoköydet ovat yllättävän monimutkaisia lähellä aurinkoa. Valitettavasti ei riitä, että tiedämme, minkälainen purkaus syntyy, sillä matkalla auringosta maahan kaikki voi muuttua. Massapurkaukset pyörivät, ne sulautuvat toisiinsa ja puristuvat yhteen. Nämä kaikki prosessit voivat muuttaa merkittävästi maahan osuvan purkauksen magneettikenttää ja siten sen avaruussäävaikutuksia. Lisäksi purkauksen suunta saattaa muuttua huomattavasti. Maata kohti lähtenyt purkaus vain hipaisee meitä, tai poispäin lähtenyt purkaus ajautuukin suoraan törmäyskurssille. Koko ketju auringosta maahan tulisi siis pystyä ennustamaan. Tätä varten kytkemme erilaisia malleja toisiinsa. Purkauksen magneettikenttä on lisäksi ensiarvoisen tärkeässä asemassa, kun selvitetään, miten massapurkaukset kehittyvät ja vuorovaikuttavat niiden lähdettyä auringosta. Yritämme myös selvittää purkauksen edellä ajaman
niin sanotun sheet-alueen rakennetta, jossa on hyvin puristunutta aurinkotuulen plasmaa ja jossa magneettikenttä heilahtelee villisti. Avaruussäävaikutuksista erityisen mielenkiintoisia ovat maata ympäröivien Van Allenin säteilyvöiden dramaattiset muutokset. Mikä saa lähes valonnopeudella kiitävät hiukkaset katoamaan vöistä vain minuuteissa ja mikä täyttää taas vyöt uudestaan. Aurinko, planeettain välisen avaruuden täyttämä aurinkotuuli ja maan magnetosfääri ovat kaikki valtavia luonnollisia plasmalaboratorioita. Tutkimus on kiehtovaa, ei vain avaruussäävaikutuksia ajatellen, vaan myös perustavanlaatuisten plasmafysiikan kysymysten vuoksi. Mikä plasman epästabiilisuus synnyttää purkaukset? Minkälaista turbulenssia on purkauksen edellä ajamassa sheet-alueessa? Miten maan lähiavaruuden plasma-aallot ja niiden vuorovaikutus varattujen hiukkasten kanssa määrittää säteilyvöiden muutokset? Auringonpurkausten vaikutukset eivät rajoitu vain maapalloon, vaan ne törmäävät myös muihin planeettoihin aurinkokunnassamme. Niiden aiheuttamia revontulia on havaittu esimerkiksi Saturnuksessa. Purkaukset ovat voimakkaampia auringon lähellä ja ne riepottelevat erittäin rajusti Merkuriuksen lähiavaruutta. Tätä pääsemme tutkimaan muutamien vuosien päästä Merkuriuksen saapuvan Bepicolombo-luotaimen avulla. Myös muilla tähdillä tapahtuu koronan massapurkauksia, ja ne voivat olla paljon voimakkaampia kuin auringossa. Ne saattavat vaikuttaa siten merkittävästi tähtiä kiertävien planeettojen kaasukehiin ja siten jopa edellytyksiin elämän synnylle. Aurinko on kuitenkin tähti, josta meillä on ehdottomasti kaikista kattavimmat havainnot. Taivaalla on useita vanhoja konkareita ja uudet luotaimet Yhdysvaltain avaruusjärjestön Parker Solar Probe ja Euroopan avaruusjärjestön Solar Orbiter tekevät suoria havaintoja purkauksista ja ottavat niistä kuvia ennätyksellisen lähellä aurinkoa. Näiden mittausten avulla pääsemme tutkimaan massapurkauksia ja niiden ympäristöä paljon lähempänä niiden syntysijaa. Pääsemme myös testaamaan mallejamme aivan uudenlaisia mittauksia käyttäen. Elämme siis todellisia aurinkotutkimuksen kultaisia vuosia.